Ottaa se jääkaapista komea paketti. Täyttä pinaattioukaista. Sitten kun tuossa on tuollainen, laitetaan se puhe, ootapas. Pikku neuvo sulle. Ei! Noin. Ottaa lautasen. Noin. Ottaa lautasen, kato vähän koreennuta, meillä on tällainen hissi tässä. Sitten korjataan tasalla. Meillä on tällainen hissi tossa. Sitten avataanpa paketti. Tätä oli vain tietoa puhumiseen, eli kiitos. Oot mun näkö. Noin. Sitten me saatiin auki. Otetaan tosta noita. Jos teillä on näitä, voitte ottaa mallin, miten näitä tehdään. Niin, laitetaan 1, 2, sitten noita tuohon lautaseen ripotetaan. Sitten noin. Sitten noin. Sitten noin. Sitten noin. Sitten noin. Sitten noin. Sitten otetaan se. Sitten otetaan se. Laitetaan tonne. Näettekö, kun tässä on tällainen mobiili, niin se siihen. Sitten vaan paiskatte tekee, niin ne on siellä. Nyt antaa olla. Vartaamas. Meneekö sulla video? Laitat sä YouTubeen ihan? Niin ihan kohta ne on, kuulitte varmaan äänen. Joo, niin kuin minun maa. Jossain ne orangin portaalissa. Juuso se on nyt rikki. No niin, jossain ne suoraan. Haluaisit karhulle, minä laittaisin sen nimeksi Roope. Seks. Mä laittaisin Urkki. Mä laittaisin Homo. Minulla olisi vaikka Enkin puhelimessa Enkin puhelimessa on tyttö. Mihin on nainen. Ne on vedetty vähän. Eikö se ole koulu? Tää rupes mukettaa tän Jesselee. Tää Jessele on kaasunaamaria. Joo, älä ota mitään. Sitten syötän. Ja sille ei tästä pääse enää takaisin tähän. Oi ihailkaa, muhkeaa. Otetaan veitsit ja haarukat. Ja sitten rupeatte syömään. Kuvat siellä. Mä kuvan, että syö. Siinä se Janne pitää niitä. Kyllä se on vaan kova jätkä. Kaikki vetti niinku. Kyllä se on kova jätkä. Kattokaa nyt se ilmettä. Noin. Hello guys! Hello guys! I want open. Hello guys. I want open. Videon loppu nyt tässä. Se on moro, jos tykkäsitte tästä videosta, laittakaa tonne alas. No, Pinaatille kannattaa ostaa Rainbow. Heippa!